Ai niin, ne ei tykännyt susta. Ну что, подождем еще для гарантии. Okei, me saatiin, sä otit tehtävän, niin me saatiin se kaikki. Elikkä meidän pitäis tolle, mä näytän Antsulle tän kauppiaan, mille voi myydä tätä tavaraa, joka antaa meille tehtäviä. Toi epäilyttävän näköinen tyyppi on Flippeni. Nää muuten hermostuu sitten nää tyypit, jos te osoitatte niitä pyssyllä, että... Katsotaan, pystyykö... Joo, se puhuu Flippenille, me ei pystytä. Tässä on semmonen sitten, että jos sä kuolet, niin sun kamat jää sun ruumiille, jonka jälkeen sä joudut semmosen niinku nakuna juoksemaan sinne paikkaan, missä kuolit. Eli ei kaikki vaipata samaan aikaan. Joo. Tää oli nopein tapa niinku saada sut respaamaan. No niin, se... joo. Odotellaan, että Antsu tulee ottamaan ruumiltaan kamat. Нет, убери ствол, тогда поговорим. Okei, nyt mulla on ensi joku paketti. Mä tuun takaisin. Mä puhuin tolle Wulfille tossa nuotiolle. Nikola panikoi. Okei, selvä. Okei. Не дрейфь. Аптечка есть. Söpö. Mä купил. Не дрейфь. Аптечка есть. Ты не паникуй, братан, тебя вылечу. No niin. Yes. F1. No niin, hyvä. Lähdetäänkö tehtävälle? Meidän pitäisi pelastaa niin stalkeri. Joo, bandittejä löytyy. Tässä on ensiapupaketti maassa. Ja kuollut stalkeri. Jotta Сначала оружие с рук прибери, тогда и разговор. Hehehe, katso pääs. Mulla on... haulikko. Joo, tää on se taktiikka. Elikkäs, mä sain tuolta tyypiltä haulikon ja mitäs Flippeni? Saat multa ylimääräisen medkitin, jos tarvit. Auta vaan. Спасибо, меченый. Я вижу, ты нормальный мужик. Я своим в лагере обязательно передам, что ты мне помог. Tää ukrainalainen, kun siis Tšernobylin vyöhyke on Ukrainassa. Tää on fiktiivinen tilanne, missä aseellisia miehiä on. Командир, там притор какой-то внушается, жмем. Сейчас там отставить. Tää, mille Nikola puhuu. Joo, mä puhuin sille sillä aikaa, kun sä te jahtasitte koiraa. Мужики, тут волк прислал нам подмогу и приказ атаковать. Так что вперед, геройствовать! Sinä ainakin kee pihalla oli yksi, mä näin. 2-2 ja 2. Control. Joo. Kontakti. Siellä on, niillä on konetuliaset.
Vasemmalla ylhäällä rakennuksen katolla niin mies. Alhaalla. Päästiin sisään oikealta. Нашего зацепило! Держи от меня! На, хватай! Лазимала аккуратно бежит. Хорошо приложил, гада! Помоги огнем! Сейчас, тула мы сделали. Такая, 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 такая! Не расходиться! Ждем! Отцу амптей зелека есть. Ну что, подождем еще, до гарантии. Мя, выход опак. Не расходиться, ждем. Всем спасибо, все свободны. Не расслабляемся. Йо, прохал, есть. Отбой. Тää, тääл on voi olla vielä vihollisia. Окей, kuulen oikealta takaa ääni. Нечего добру пропадать, я так мыслю. Окей, toisessa päässä rakennuskompleksia yksi mies. Pistooli mies. Keli ampua kaukaa tällä haulikolla, ei toiminut. Заходи сбоку, заходи. Tiellä. Tiellä. Teidän ja minun välissä yksi. Okei, tiputettu. Löysittekö Shustrin? Löysittekö miehen vielä? Se on aina hyvä. Ai se... Okei. Okay. Joo, siellä oli... Oh no. Mä tuun apuun. Ei yläkirja saa juu. Мне еще сидеть или уже можно уходить? Эй, мужики, вы живы? Что вообще происходит? Братцы, я тут! Выручайте! Сёст корпсе. Анцу куалу. Ван löytäis tota 9 millistä, niin parabellumia, niin 9 x 19 millistä, niin tota konepistoleekin vois käyttää. Joo, se on siis Makarovi. Se on, kato, kun veli venäläinen halusi kopioida eurooppalaisen kaliberin, niin nehän meni ja mittas sen dimensiot väärin. Noniin, sulla on se, Antsulla on nyt se USB-tikku. Haluatteko te nähdä anomalian artefakti? Tiedän, nyt tässä lähellä on yksi. Joo. No okei, okay, eskortataan se tyyppi sitten, ettei se kuole. Joo. Se menee lujaa, joo, täytyy eskortata se. Siinä on anomalioita. Se menee anomalioita kohti. Okei. Okay. Sama tota, 1-2 oli noin sun aseet. Joo! Ase kädessä juoksee hitaammin. Se on myöskin ase. Joo, tässä oli vähän painettu uudestaan sitä ykköstä. Se on vaan niin... Tässä meillä tiellä on useampi tämmönen anomalio, mihin... Toi menee vaan tyynesti nyt läpi toi stalkeri, mikä me perustamme.
Ape jättää jatkuvasti verisiä jalanjälkiä. Joo, niin vuodat. Mitä toi tyyppi tekee? Näettekö te tän? Niitä varmaan kannattaa ostaa lisää. Ai niin, ne ei tykännyt susta. Вот скотина! Ну что, подождём ещё для гарантии. Йоп. Тихо, ещё немного подождём. Ну что, подождём ещё для гарантии. Se olisi spoileri, jos vastaisin, mutta niin näin se lähtee käyntiin. Eli niin me lähdetään vain etenemään tätä. No niin, nyt äsken. Jutteleeks joku sinne kauppialle? Joo. No, okei. Okay. Vaikka hyvin detaljoidut silmät. Kasvunaamari läpi. On. Ja tässä ei pitäisi olla mitään graafisia päivityksiä, eli tää on vanha peligrafiikon. Voitais pikkasen artifaktin metsästystä harrastaa. Joo. Aho, oliko tässä? Voi kiva. Mennäänkö sinne? Joo. Sitten varmaan tason vaihto. Okei, koira. Koira varma! Kuten... Down. Ei. Älä mene Nikola sinne, siinä on tasonvaihto todennäköisesti. Joo. Koiria vielä lähellä on. Mikä tilanne? Joo. Niin täältä löytyy näitä... raunioita löytyy. Oliks kellään tuota detektoria? Sitä semmoista millä... Jees, oliks se mikä nappi? Flippeni on löytämässä jotain.
Se on ihan lähellä artefakti. Joo. Panssariin ja sitä saa jotain hyötyä. Näistä voi myöskin myydä aika kalliilla rahalla. Pojat ja tytöt, siinä on alien artefakti. Mut meillä ei... Hetkinen, Nikolalla on panssari. Pystytkö sä pistämään sen siihen johonkin? Saat supervoimia tai jotain. Artefaktit on just se, se on MacGuffin, mitä niinku kaikissa stalkereissa aina etsitään. Чего стоишь, сталкер? Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем.
Нет, вали отсюда по-хорошему. Tuolle piti jutella. Разговор будет, как ствол уберешь. Mulla on 3. Onks tota noin niinku, se oli 5 alus. Onks Antsula vodkaa? Jos mä droppaan sulle tähän oikeelle flippeen, niin jos sä otat... Noniin, elikäs tossa. Ei kun tuolla pitäs lahjoa tota alkoholisuutta tässä skapparia, niin vodkalla. Mä annoin omat vodkani Nikolalle just. Toni! Täällä on energiajuomia. Ainoin yhdessä oli vielä pohjat. Моё дело стрелять. А насчёт поговорить — это к командиру. Niin jo. Sitä ei tässä versiossa vielä pystynyt soittamaan sitä kitaraa, mutta NPC kyllä soittelee. PDA, siis sun tabletti, missä on sun kartta. K boju! Mitä tää tekee? Vaarat, Maroska! Mitä tää tekee? Mä kuolin kans. Mitä sä teet sille? Okei, niin okei. Mulla on paimennettu pistari. Ellei ne oo sitten taas ihan chillisti mukavas. Joo, ei pääse sillalla. Nää saattaa muuten olla ihan chillisti taas, kun ne sai tapettua meidät. Kyllä sä oot ampuu. Granaatti. Granaatteja Kusnet on alhaalla. Mulla on kans mun rynnäkkökivääri. Antsu sun luona. Olen maessa. Nikola, me tarvitaan nappi. Me tarvitaan, me ollaan molemmat maissa. Me ollaan nokissa. Jos me ei vaan mentäis vähän kauemmas ennen kuin me tota... Täällä on alhaalla pitäis olla yksi tyyppi. Me vaan jo sitä. Ylhäällä. Yksi. On vaan tavan. Yksi matalana. Mä suojaan. Okei. Siellä on kaksi on sillan oikealla puolella. Yksi on vaunussa ja voi olla liikkuva yksi. Mä pidän sitä piikillä pistoolilla, mutta niin. Joo, rivatkaa ja ottakaa kamat niin.
Joo. Periaatteessa tota voisi admininä vaihtaa kellonaikaakin, mutta ei viitti, tää on niin komeeta. Ellei sitten niinku antsu sillä, että sä oikeesti haluat niinku vaihtaa. Noniin. Cheat to win. Okei, täällä voi loppaa tyyteen. Ei, täällä on mutantteja. Tämä ei ole yhtään jännä. Näin. Meni toiselle rakennukselle. Mutantti. Se on nyt siellä rakennuksella, missä me oltiin. Tulee. Tuli sisään. Ja täällä on valoa. Kuuluu ääniä. Täällä on ystävällisiä kiinni. Ah, täällä Fox löytyy. Не люблю я говорить под прицелом, мужик. Se tarvii first aid kittiä. Mä annan sille ensiapua. Noin. Saving the Fox. Okei, ja nyt täytyis koiria tappaa sitten, jotka on luultavasti tulossa. Tulee! Vasemmalta. Pistoli vaan. Varmaan joo. Okei. Mielenkiintoista. Monta hyvää stalkeria. Не люблю я говорить под прицелом, мужик. Сначала оружие с рук прибери, тогда и разговор. Joo. Näen jotain. Näen portin edessä. Anti-radiation medicine muuten löytyy sitten. Okei, siinä oli joku kuuma kohta tossa välissä. Joo, sama. Vihamielisiä. Tää on minä kyllä. Tää on aika raffia. Херачих, пацаны! Aha, Antsu tappaa niitä. Joo. Joo, tää oli hyvä peliä kyllä. Joo.